Terveiset kulttuurikulttuurilta ja Lappeenrannan kesäteatterin Krokotiilirokista. Siinä muuten oli biisi jos poikineen, eli jukeboksia, karaokea, mitä tahansa, mutta erinomainen solisti Kaija Kärkinen oli vähän niin kuin pääroolissa, eli hän lauloi useimmat laulut. Ja tämän on ohjannut Mia Nuutila. Ja käsikirjoitus on myös häneen. Ja tosiaankin Kaija Kärkinen veti erinomaisesti tosi monta biisiä, suurimman osan biiseistä. Ja sitten siinä oli Lasse Karkkijärvi. Ja hän oli liikuttava ja ihana. Ja Kirsti Valve lauloi myös aivan tosi hienosti biisejä. Ja hänen hahmonsa. Se oli kans herkullinen. Ja siis Petja Lähde. Petja mä oon nähnyt monta kertaa. Ja hän on aivan uskomattoman ihana esiintyjä ja taitaa komedian taut. Sitten oli Maija Lang Eevana, eli nuorena. Hänen duettonsa Tommi Soidinmäen kanssa Kriisistä, Sinut haluan vain. Se oli kyllä aika hyvä. Ja Tommi Soidinmäki oli kerta kaikkiaan ihan upea laulusolisti. Ja sitten koreografian tähän on tehnyt Katri Mäkinen tanssia ja Mikko Matikka, jotka monessa kohtauksessa se piristivät, antoivat tosi paljon energiaa tälle esitykselle. Ja siis tämä oli tosiaan niin kuin biisikavalkaadi menneiltä vuosilta, tai siis sanotaan 50-luvulta tähän päivään, tai esimerkiksi Kaija Kärkisen Euroviisu-biisi, Hullu yö, kuultiin myös tässä teoksessa, ja monta muuta. Ja onhan siinä vähän suhdesoppaa ja rakkaustarinaakin mukana. Ja en sen enempää nyt lähde paljastamaan. Lavastet on tosi hyviä. Mun mielestä ohjaus jees. Ja bändi aivan loistava. Eli ja sitten kertoisin noista. Eli valitettavasti penkeissä ei ole selkänojaa. Ja sitten se oli vähän hassua eka kertaa sille kesäteatterissa, kun meni paikalle, enkä netistä etukäteenkään löytänyt mitään. Miten voi väliaikatarjoulut tilata, paitsi ryhmille siellä oli yksi osoite, että ehkä sitten sen kautta olisi onnistunut, mutta kun mä olin vain 3 hengen seurueessa, niin ei oltu kauhean varsinaisesti iso ryhmä. Ja sitten kun meni sinne paikalle, vaikka mentiin jo tunti ennen kuin alkoi esitys, niin kerrottiin, että ei ole väliaikatarjoilu. Sitten samoin kuin väliajalla menin kysyyn sitten tilaan limut ja leivokset, niin siellä oli jätskikioskin mainokset, mutta jätskiä ei ollut. Se oli vähän pieni niin kuin tämmöinen. Mutta energinen esitys, tosi kiva, että kesäviihdykettä ehdottomasti, menkää Lappeenrantaan, niin näette. Ja kulttuurikuldur kuittaa.